Tervetuloa uuden videon pariin. Valitettavasti meidän kuvaaja on saanut paremman työtarjouksen muualta ja se jätti mulle vaan tämän kameran ja sanoi, että jätkällä on ihan hyvä meininki, että tiedätkö, ei mitään. Mutta anyways, uusi video, uudet kujeet. Tänään mennään treenaamaan selkää. Tehdään pelkästään selkää. Ja ketä tulee mukaan, niin tietysti Jani ja sit meillä on myös pieni yllätysvieras siellä mukaan. Jatketaan sit kun me päästään perille. Toimiiks tää? Tästä lähdetään rakentamaan. Tästä tehdään niinku taide. Meillä on vielä mikit, meidän täällä ottaa mikit vieläkin. Tästä tulee poikien masterpiece. Just näin. Jani kokkailee meille täällä jotain. Mitä sä Jani teet? Tää on meillä setuppi. Tää pulloveri yhdellä händyllä. One handed. Hanska hommiin joudutaan. Mitä tarkoittaa häntä? En oo ennen tehnyt, eli nyt opetellaan yhdessä. Kuinka monta kertaa maksaa te liikettä? En kertaakaan tol kahvalla. Okei, en mä tehnyt tätä ikinä millään kahvalla. Eikö tää niinku pullover? Joo. Ok. Yhden käden pullover tää oli. Ja ei oo ikinä ennen tehty. No minä... Hyvältä tuntuu. Kyllä se tuntuu siellä missä pitää. Jep. Mäkin voin ottaa kameran. Katsotaan osaanko. Se on päällä koko ajan. Se on päällä koko ajan. Nyt sä voit vaan niinku... Ja mä ajattelin, että tästä videosta tulee leffa. Tuettuu soutuu. Tuettu soutu. Joo. Mä oon liian pieni tämmöseen. Sä oot liian pieni. Oi vittu. Ota vaan jalat enemmän eteen. Ei ne yletä maahan. Ei vaan. Ei. No vittu, täytyy ylettyä. Ei ne yletä. Ja vittu. Jos laittaa tänne vähän matalemma. Tästä se on vähän matalemmalla. Maksinko on saman mittaisen? No niin, nyt on ihan hyvä. Jos laittaa... No joo. Ja vedä sit suoraan ylöspäin. Suoraan ylös. Noin. Way your life is dark and deep. Never keep the peace, you babe. I'm bucking suckers, fucking mothers. I am always down the road. Be famous on the news. Hanging from a fucking noose with the notes. How about me? F-R-E-D-D-I-E. On vähän tää Janin lempilaite. Tää on lempilaite. Tai oli. Voitko nimeä 3 sun lempilaite? Nopeesti. Tää Pendulum ja toi rintalaite. Rintapressi. Joo. 10 rintapressi. Joo. Okei, mitä? Sit mikä on 3 parasta laitetta? Toi, mikä toi on? High row. Laite. Ylätalja tietenkin. Sitten ihan perustalia. Voidaan ojentaa hauikset. Oikeastaan ihan mitä vaan. Kaiken mahdollista. Juu. Se on niinku all arounderi. Onko sit kun sulla on omakotitalo, niin onko siellä niinku sit sali niinku? Ei vitus. Siinä on asennetta kun tulee tänne. Mitä vittu mä yksin teen siellä himassa? Ja silloin vois treenaa munasta. Niin, jos sä... Onko sun koira? Oh. No niin, koira on siellä mukana. Nee. Totta. Kato, Kyllä tää onkin uusi plani. tuossa on MobilePay-linkki, niin laittakaa Maxin asunto jossain vähän. Juu, saadaan hommattu se asunto ja sali. Joo, ja sit me tehdään asuntoesittely siinä vaiheessa. Et kantsii siivoa. Eli viikon päästä. Viikon päästä. Hei. Siitä vaan lämpää ottaa. No niin, sit Tehdään me kahdella käden samaan aikaan. Joo. Okei. ottaa kamera, niin mä voin ottaa lämpää. Paljon sun niinku painotan tässä? Ei mitään haju. Mä en oo tovi tehnyt, niin aloitetaan tällä. Eikö aloita suunnillisempi? Ei. Mä teen 40. En mä oo niin vahva. Tai et. En. No voimme testaa. Onks tää niinku 15? Ei. Enemmän. Kyllä sen polteet.
Monta toistoa tulee tuo? 3 levyllä. Ne. 20. 2. Aha. Sitten vaan Jani. Suu kiinni tekee. Häh? Suu kiinni tekee. Lessons from the gods, I just think I really got it. I'm invincible. People really try, but they can't stop it. I just block it, lock it. Open up and bodies dropping. Who is knocking? It's the devil, and we fucking popping. Mikä on sun lempisukla? Joulusukla? Joulusuklaa. Ole se Julia. Fatserin sinne. Se on kyllä hyvä. Ainoa oikea suklaa. Sama Vittu, siitä kun ne- sinne tarvii mitään turhaa paskaa äänkeessä. Vittu. Minkä kokoinen tää paita on? Ai tää? Onks se M? Vittu, mä oon pienempi kuin sä. Ämmä. Mulla on S. Häh? Juu. Sitä helvettiä. Mä oon se pienempi kaveri kuin sä. Sulla on kans... Maksilla on kans niinku M-kinen paita. Se oli liian iso. Se oli teltta. Sälli. Mut tiiätkö kun mulla on tässä niinku... Noin isolla selällä, mutta mitä se voi olla liian iso paita? Liian kapeat hartiat. Mä veikkaan, että tuossa on tiiätkö jotain... Tommi. Hyvä, ettei näkynyt kamera. Hei, päästään tohon. Hi roll. Mennään sinne. Ui. Vielä sormilinssi. Aika lähden Kontolaan. Joo. Merirastelu. Harustie. Oot asunut? Joo. Sama. Oikeesti. Joo. Ai sä et tiedä miten tää tehdään tää. Sun pitää läpsää tän näin, sit sun pitää vetää suojantaa tolle. Se on niinku läpsyä just näin. Deno sanoi tosi homo. Teit se just. Niin tee. Säkin... Näin. No homo. Ei vittu. Ei Mä oon tehty tuotti vuosia poikeen kanssa. Entäs tekee se silleen, että ojenna näin ja sit klikkaa ja näyttää Ei, ojenna. toi, ei. Sit se menee liikaa. Pahen kanssa. Mikä se niinku maaks sun mielipide täältä? Tää oli kyllä hyvä treeni. Hyvä jumppa, mutta on tämmönen vähän tylsää täytyy myöntää. Meni kyllä aika nopeasti. On meni aika nopea silleen. Yllättävän nopea. Samaa. Yllättävän nopea, mä yllätyin. Mä olin varautunut, että menee pari tuntia. Mitä meillä meni? No joku puolitoista tuntia. Ois mennyt vielä nopeammin, mutta Ois se mennyt vielä nopeammin, mutta Ois. ei koko ajan sekoilla. jep. Ihan hauska oli tulla videollekin. Mitäs maaks nyt tälleen, kun sun videon itse asiassa on minä? Jännitti ihan vitusti, mut... No jännittää vieläkin ihan vitusti. Mut tiedätkö sä? Saa nähdä mitä siitä tulee. Seuraajia Video. sataa ihan vitusti. Sitten jos se on huono, niin Ape saa selkään. Siinä. Se editoi sen. Onks me mitään viimeisiä sanoja? Tää on nyt meitsi yleensä se, joka puhuu nää viimeiset Niin. sanat, mutta mä oon nyt täällä takana. En mä tiedä. Oon vähän väsynyt. Tästä himaa, tai ei himaa. Ajan Lidliin ensin. Mitäkään me tehdään täällä lopetuksessa? En mä tiedä.
Tehdäänkö se ihan... Got strappers up, block won't stop me from the block. Hit the rock, cannot stop